Tervetuloa mukaan tähän tarkasteluun. Meillä on tänään pöydällä Kirsi Mäkisen pari aika syvällistä tekstiä tietoisuudesta. Joo, ne The Fivefold Path ja Undivided Inquiry Within. Aika tiukkaa kamaa. Juuri ne. Ja meidän ideana olisi nyt purkaa neitä vähän auki sulle. Käydään läpi se viisivaiheinen polku ensin. Joo, ja sitten ne kaksi eri tapaa kokea kokonaisuus, joita se kutsuu henkilö A:ksi ja B:ksi. Jep, mennään suoraan asiaan. Eli aloitetaan siitä polusta. Miten se etenee? No siis se Fivefold Path lähtee liikkeelle siitä ihan tavallisesta erillisyyden kokemuksesta. Siitä egomielestä. Mind's eye, niin kuin Mäkinen sanoo. Okei, eli tunnistaa sen oman arkisen mielen ensin. Mitäs sitten? Sitten mennään kohti sitä, että keho ja mieli ei ole erillisiä, niin kuin koettuna juttuna, ei vaan ajatuksena. Aivan. Seuraavaksi tulee se todistaja, eikö niin? Se kyky vähän niin kuin katsoa omia ajatuksia ja fiiliksiä sivusta. Juuri näin, ilman että samastuu niihin täysin. Ja siitä matka jatkuu vielä syvemmälle. Eli läsnäolon kokemukseen. Hetken, jossa ei ole niin kiinni menneessä tai tulevassa. Joo, ja lopulta sinne ihan perimmäisen hiljaisuuteen. Tai lähteeseen, mistä kaikki tavallaan kumpoaa. Eli se polku on niin kuin liike kohti yksyyttä. Selvä juttu. Ja tämä kartta mielessä, nyt päästään siihen toiseen juttuun. Miten se ykseys, se kokonaisuus sitten koetaan. Ja tässä ne henkilö A ja B astuu kuvaan. Joo, ja tämä on se tosi mielenkiintoinen kohta. Henkilö A, jolla on se mind's eye, se sisäinen näkö. Niin hän kokee, että se itse, se ydinolemus, on jo valmis. Se on jo ehjä ja täydellinen. Eli tehtävä vaan niin kuin herätä siihen, tunnistaa se. Just niin. Painopiste on siinä olemisessa, being, sisäisessä oivalluksessa. Mutta sitten on tämä henkilö B. Hänellä sen näkökyky on enemmän ulospäin. Mind's eye. Kyllä. Ja hänelle se kokonaisuus onkin dynaaminen. Se on luova prosessi, joka koko ajan kehittyy. Eli ei valmis paketti, vaan jatkuvaa tulemista. Becoming. Siinä korostuu luominen. Täsmälleen. Ja Mäkinen sanoi, että molemmilla on ne omat kompastuskivensä, ne sokeat pisteet. Mitä ne vois olla? No, henkilö A, joka keskittyy siihen olemassa olevaan täydellisyyteen, voi ehkä vähän niin kuin vastustaa elämän muutosta ja virtaa. Kontrollin tarve voi tulla siinä esiin. Haluaa pysyä siinä tutussa, ehjässä tilassa, eikä kohdata tuntematonta. Juuri niin. Ja se on tavallaan tietämättömyystä siitä dynaamisesta puolesta. Kun taas henkilö B... Niin, se joka on innostunut luomisesta. Joo, hän voi taas kadottaa sen yhteyden sinne hiljaiseen perustaan. Siihen jo olevaan yksöyteen. Eli tekeminen ja saavuttaminen voi mennä yli. Ja unohtuu se sisäinen rauha, joka ei riipu siitä tekemisestä. Jep. Jatkuva luominen voi peittää sen tunteen, että on jo perillä, on jo riittävä. Okei, eli tässä on selkeästi kaksi eri painotusta, mutta miten ne liittyy toisiinsa? No, se on just se Mäkisen ydinpointti. Ne eivät ole vastakohtia, joista pitäisi valita, vaan samaan kolikon puolet. Kruuna ja klaava, niin kuin sanoit. Just niin. Se todellinen integraatio tapahtuu, kun tajuaa, että kokonaisuus on sekä jo tässä, valmiina, että se jatkuvasti ilmentyy uusilla tavoilla. Se on siis tanssia näiden välillä. Tunnistaa se hiljaisuus ja samalla osallistua siihen luomiseen. Täsmälleen. Se on sitä, ja kun tämä integraatio syvenee, voi tapahtua se, mitä Mäkinen kutsuu todistajan romahtamiseksi. Eli se viimeinenkin erillisyyden tunne häviää. Ei ole enää minä, joka katsoo. Joo, just näin. Ei ole erillistä kokijaa ja koettavaa, on vaan se kokeminen itsessään. Luominen ja hiljaisuus, liike ja pysähtyneisyys, ne on yhtä. Aika syvälle memmär. No mitä tämä kaikki sitten voisi merkitä sulle, joka kuuntelet? No ensinnäkin, nämä käsitteet, se polku ja nämä A ja B, antaa sanoja omalle kokemukselle. Sä voit ehkä tunnistaa, kumpi puoli sussa on just nyt vahvempi. Joo, kumpaan sä luonnostaan kallistut? Siihen A:n sisäiseen rauhaan vai B:n dynaamiseen luomiseen? Ja ehkä se isoin juttu on tajuta, että ei tarvi valita. Sä voit olla jo perillä tässä ja nyt, being, ja samalla sä luot itseäsi ja todellisuuttas koko aikaa, becoming. Kyse on tasapainosta ja molempien puolien hyväksymisestä. Niinpä. Joten mietittäväksi sulle jää. Miten oman sisäisen henkilö A:n ja henkilö B:n tunnistaminen, sen osan susta, joka lepää ja sen, joka luo, voisi syventää sun ymmärrystä? Ja miten sä voisit ihan arjessa tietoisemmin tanssia tätä olemisen ja tulemisen välistä liikettä? Siinäpä pohdittavaa.